Miten tää toimii? Heitetään kielellä. Vedä vaan suoraan nielulle ja kuule vähän tää nielä. Disko on suu kuiva kuin pedu, niin sandaali. Ykkönen, onks tää mihin tää ykkönen? Kakkonen. No, mitäs mietteitä tämä, nämä antennitalkoot sinussa herättävät? Ei, mä en tajun näistä puoliakaan, mitä tehdään. Kysyvä ei tieltä eksy, niinhän se sanotakin käy. No, mitäs mietteitä antennitalkoista? Ei mitään, tässä noudatetaan nöyrästi käskyjä, nyt on käsketty hommiin, niin hoitetaan tehdä. Mikä ne mulle nauranut? Ei mulle ne varmaan. Meille. Pääks mä oikein sahan vaan johtaa? Mä ottaisin tuon verran pois, jos se yhden elementin tietää. Joo. Sen verran kuin se vaatii, ei oo mitään muuta kuin sen verran, mitä se vaatii. Toi on varmaan hyvä kahdella kiinni sitten. Siinä on niinku 6 metrin puomin jatkopala. Niin. Otetaan Markun. Tää on kyllä kallista, tää on 50 tää pätkä. No niin, se on uhraatumista, se on tää team spirit. Jussi rupas uhraatumaan. Käyt mä hakee autosta vai onks tää työkalu? Tarvii luuvikonetta, teriä. Siinä suklaakille jo odotellessa, niin puomista se homma lähtee. Täällä on sitten satelliittiseuranta menossa selvästikin. Minkälaisia ajatuksia satelliittin seuranta sinussa herättää radioamatöörinä? Se on 50 odotellessa. Ei ole ruveta. Ei tästä. SO 50, niin se on pysty kertomaan tarkemmin SO 50 toistimen kokemuksestasi SO 50 satelliitista. Niin, mutta onko tähän? Meidän pitää ensimmäisen satelliitti kuson. Sulla on kaikki taajuudet ja erotukset siinä niin kohdalla. Pidä sitä antennikääntäjä, niin meidän on kääntää. Joo, varmaan joku osaavampi kaveri tähän täytyy kysyä avulla. Niin. Ja soittaa tonne. Siitä etenee. Kiva katkaista toisen huomioon, kato. Niin. Ei siinä ole mitään semmoista niinku... Ei niinku harmita mitenkään. Eikö saa nykypäivänä ne kompaktit antennit muutenkin, että... Mitäs tehdään jatkuvaa? Urbaaniolosuhteisiin. On se jää, että katkaistaan puomi sen tähden, ettei se mahdu huoneisto sisälle. Säilytykseen. Nyt tähän jälkeen yllättäen. Keskipaikkamerkintä. Tämä on se erittäin tarkka homma. Tämä on kuin piivin paistaminen, että hetkikin liikaa, niin siis se on well done. No, minkälaisia ajatuksia liittimen teko herättää sinussa radioamatöörinä? Mä teen syöttö boksia laita, mitä teen. Se on tässä. Kohta tulee parantaa, katalota parantaa. Ja valon muovia tulee sitten koteloon. Tässä vaiheessa tämä saa hengittää vielä tämä kotelo ilman valon muovia, mutta myöhemmin niin ajan kuluessa niin se saa Rapid 3010 Svei-komponenten polyurethan Gebhards juttua. Vähän niinku vaiheessa. Siinä on ollut APRS. On. Mut Hessun piti tehdä siihen semmonen... Jason. Uusi, niin, just Isoni. Mä ajattelin, että laittaisin tuon Aissin välittävän tuonne Vuosaareen. Tää on kyllä paska liiki. Oikeesti. Mulla on väline, että kaikki kuvailu. Se on kiinalaisella lapsityövoimalla, niin ne käsivoimin. Se oikeesti, kun liittimiä ostaa, niin ikinä maailmassa ei osteta paskoja liittimiä. Aina ostetaan merkkiliittimiä. Tämmöset kiinalaiset paskat on ihan perseestä. Näitten kanssa ei tule mitään muuta kuin ongelmia. Niin, kato, mulle on Aissille oma antenni tuolla katolla. Varsinkin jos niitä tekee työkseen, niin silloin niinku arvostaa sitä, että on laadukkaat vehkeet. Ne on niin vituille. Kuuluu. Mulla on se ääriäinen tipoli.
suurattu etelään. Mitä sille pitää laittaa? Softa! Koneeseen. Niin, no, nyt odotellaan sitä, että se Hessu saa tehtyä sen. Niin, mä tuon importin. Mä tuon torstaina sen lyvin tänne, niin se pitää vaan...